meikäläiseltä ohi. Jatkamme keräilyerän lähdöllä ja keräilyerän lähtö 18. Mukaan oikeutet 45 Jarno Vanhatalo Valkealla Nuua Orpe Fiat, 65 Teemu Kuukkola Valkealla Nuua Pösö, 49 Toni Kuokka Nelokoske Nuua Mikko Apulainen VV ja 77 Lasse Heimala Luumäen Nuua Rettoren pois. Kaikki listan mukaiset ovat siellä viirulla. Kohta hoidellaan nyt tuotakin tietoa eteenpäin. Turvalippu poistuu. 45 Jarno Vanhatalo Valkealla Nuua Orpe Fiat, 65 Teemu Kuukkola Valkealla Nuua Pösö, 49 Toni Kuokka Nelokoske Nuua Mikko Apulainen VV, 77 Lasse Heimala Luumäen Nuua Rettoren pois. Lisää Vanhatalo. Vanhatalon Jari kärjessä 24 puutavara-auton kuljettaja Orpe ja kaverit on hänellä yhteistyökumppaneita. 77 numerolla Lasse Heimala tässä vaiheessa vahvasti kiinni. Kakkospaikassa 33-vuotias Rettoren kuljettaja Rohkuljetushuollon huoltomies Mylsy oma lompakko ja Jenni hänellä yhteistyökumppaneina. 65 numerolla tiukasti haastaa sitten Kukkula. Teemu siitä tietää nyt kolmas sieltä ei enää jatketa nyt tiukasti. Pitäisi vaan pyrkiä kakkossijalle. Teemu 20 varusia. Seura Valkealla Nurmella. Numerolla Toni Kuokka, 37 numeron vuotias kirvesmies Anilakosken urheiluautoilija kuljettaja, eli sitten siellä neljäntenä autoilija Sami Valtonen, Uskin poja Anilakosken rengas ja Jukka Koto hänellä yhteistyökumppanina. Kukkula on noussut sinne kakkospaikalle eli välieräpaikalle. Tästä lähdöstä jatkaa sitten Vanhatalo välieri ja Teemu Kukkula välieri. Hei, aika hyvä hei. Just kävi. Joo, se kävi tässä.
Ne mummo on niitä vain niin kuin Pekka ja Paavo. Ihavaini on tässä vaiheessa putoamassa pelistä pois. Sijoituserä paikalla Karnaatto. Tuomisto on noussutkin kärkipaikalle, eli kuljetustien rajalla Volvo kuljettaja on ykköspaikalla, A-finaalipaikassa kiinni, Jussi Tuomela Dollartiin Mietillä siinä B-finaalipaikassa kiinni, Timo Freemoodin ja Raunakorperin Komppanilla kiinni C-finaalipaikassa ja viimeisesti finaalipaikassa kiinni. Ja sitten kaksinumerolla Mankki vatutti Volvo, erää matkalla tuoda Karnaattu Ryhävalan Volkkarilla. Ihavaini on tuohon sijoituseräpaikkaan kiinni ja putoamassa on sitten Karnaattu. Kuulemma keskeyttikin tuonne sitten saman tien tuonne läleihin. Toimittajan ruokailusta löytyy sitten makkaraa euron kappale. Alennusmyynnit on käynnistyneet. Me emme nyt osallistu alennuksiin, vaan A-finaaliin Anto Tuomi. B-finaaliin Jussi Tuomela. C-finaaliin Timo Freemoodin. D-finaaliin Heikki Mankki. Ja sijoituserää Sikataivan luukua. Kilpailuturvapäällikkö haluaa esittää suuret kiitokset niille, jotka mukana tekemässä tätä turvallista jokkiskisaa Tykkimään moottoriradalla. Ambulanssi Medicropo Yasi Ari Asovaara, lääkäri Kari Krist. Yes, Vahvaselka, Tenonen, Koikkalainen, Vanhantalo ja Koivi. Koikkalainen lähtee. Kaadon jälkeen jatko kielletty ja Tenhonen siirtyy sitten tuonne kärkipaikalle. Tästä tulee suppeammin katto tuota mutta. Se Maro sinne sijoittuu. Menikö se ohi äsken? Mitä? Menikö se ohi? Ei mä. Mutta mitä tapahtuu sitten liikkeellä olevien autojen suhteen? Tiukkaa odotetun. Kakkospaikalla jatkaa edelleen Vanhantalo. Koivista tulee kolmantena ja Koivissa iskee nyt siihen ja välittömästi Tenosen perään, mutta ei tuossa vaiheessa vielä nostamaan sijoitusta. Ja mitä se tekee sitten Vahvaselkä löysi siitä reiseen? Nousi ainakin hetkeksi aikaa tuohon kolmospaikalle. Kyllä. Käyttää hienosti hyväkseen on se miettimiesten ongelmien kesken jäsenten väliset taistelut ja jatkuvalla siellä Tenonen pääsi vähän karkuun tuossa tilanteessa. Hieman jo helpottamaan ja nyt kaataa siellä Koivissa, se on Turi, vaikka finaalipaikka tulikin ja paikkahan se on sitten sijoituserääkin vielä tuolla Koikkalaisella. Eli kärjessä Tenonen, kakkosena Vanhantalo, kolmantena tulee Vahvaselkä. Viimeisellä ratakierroksella finaalissa ollaan. Se meidän Kevitän Jaakolta, mutta pystyy pitämään ensimmäistä setistä A-finaaliin. Tenonen B-finaaliin, Vanhantalo B-finaaliin, Vahvaselkä D-finaaliin, Koivisto ja Koikkalainen sijoituserää. Ja nyt ne kyyditettävät tuohon tornin viereen lähtölaatalle.
Mäkelä, Mankki ja Kuivalainen. Ja Koivisto sijoittuu sitten tämän terminaali. Anttinen Päivä, Mankki ja katselu perään. Nelospaikalla viimeisenä Mäkelä. Jaha, 5-7 eli Nousi ja Kuivalainen on yhdistynyt Vilppi-lähtöön. Hän on maaliin saapuneista viimeinen. Se ensimmäinen. Tai keskeyttäneistä viimeinen ja niin edelleen. Mankki yritti kaikkensa, mutta kaikkensa antanista Mäkelällä vielä. Ja Makkinen pääsee karkaamaan Seista numerolla ajava Manninen. 26-vuotias autonkuljettajalla on urheiluautoilijoittamaan ja siinä puumarkkina suunnassa mukaan. Jani Suomen huoltamolaitteet, Esa Seitsi, Mikko Heikka, rengaspalvelu Karjalainen ja kotiväki ja muina harrastuksina Tippalla on sitten tuo jääkiekko. Näyttäisikö siltä, että Mäkelä on keskeyttämässä, ei jatkaa vielä eteenpäin, mutta kun Manninen tuikkaa kerran siitä ohi, niin silloin on kierroksella ohitettu ja silloin olet ainakin keskeyttänyt. Kakkospaikalla jatkaa 7 numerolla, se on noussut katseluksen Toppa. Ja hänen perässään tulee Mankki 32 traktorimies. Valkea vastaavat Volvolla. Vastaako maalauskorjaus? Kyllä, Vesa-Timo Esa Penamaten Neukka Otto. Siitä Antti ja Hietalan puolesta yhteydessä. Kakkospaikalla jatkaa. Tomi katselu selkeästi autonen tää Luumäeltä. Korjaava katselus on Metalliina osapuolen katselun Aki ja Penä hänellä yhteistyökumppanina. Kuten tuo kaksikko on saavuttanut sitä Mannista, mutta ei vielä iskuetäisyyden olla päässyt ja vahvasti näyttää siltä, että Manninen Kuomarpiatillaan on nousemassa. Yhtä pykälää ylemmäksi eli tuonne finaaliin. Siinä on muutama metri, niin jännäksi peli menee vielä. Katsotaan viimeinen kaari ennen kuin sitten nuolattaa ja tipahtaa. Manninen nousee. Verilainen, kakkonen, katselu, kolmas, Mankki. Hetken aikaa hyvin, mutta nyt on tässä vaiheessa syntyy tuohon kakkospaikkaan ja Rajanen kävi hetken aikaa kolmantena, mutta nyt jää reikä auki ja mustasävyiset linjatit sitten nousee sitä välistä sijoille 4 ja 3 ja 4. Aivan oikein. Ja Näränen kärjessä. Riimuudin seuraa aivan siinä tukkaluukussa. Pieni hajurako tulee pari, mutta vaan takatuuleen ja Rajanen tulee ja Maijala siellä. Kolmantena jatkaa vanhan talon perässä tulee Suomella. Suomelta meni tuo startti. Niin pari. Nyt se Mankki. Ja vahvasti näyttää, että eilinen etuventokarjainen luokan voittaja jatkaa siitä ja nousee päälähtöön ja lähtee tiukasti taistelemaan tämänkin päivän voitosta. Nyt pyörättää Mikkel Sonen sieltä kakkospaikan Suma Selvä. Rajanen pystyy kiertämään, nousee nelospaikalle. Ja Maijala edellään lähtee nelospaikkaan syöttää ilmeitä kyytiä sieltä. Näränen kärjessä viimeinen
tapettomana ja sitten näyttää, että keskeytään tuolla. Ja katsella sitten parhaat Etupuolella ja suunnassa. Hyvin se pelattu. Niin joo. Rajanen pyörähtää sieltä nelospaikalta pystyy pitämään. Ei menetä sijoitusta. Ruutulippua kaivallaan esiin ja päivän päälähtöön nousee 70 Pasi Närän. Tänään 7. on sitten Kimmo Freemodi. 8. numerolla 8 Mika Maijala. 9. pompottelee sieltä 64 numerolla Iiro Rajanen ja